Meillä on ilo esitellä sinulle valoisa vaihtoehto osoitteessa modernlight.fi. Modern Light kokoaa persoonallisen ja näyttävän valaisinmallistonsa laadukkaista uutuusvalaisimista ja moderneista klassikoista. Pienet erät ja oma tuotemallistomme takaavat yksilöllisiä valon ja ilon lähteitä koteihin ja muihin tiloihin. Palvelevasta valaisinliikkeestämme Lahdesta myös ammattiapua valaistussuunnitteluun. Keski-Euroopan sisustustuulet tuovat liikkeen valikoimaan lisäksi harkittuja, tyyliin sopivia sisustusesineitä vaihtuvin valikoimin. Iloa ja tyyliä tarjoilee Modern Light Oy.